Tervetuloa taas Mr. Tuomon Minecraftin mullistavaan maailmaan. Ja olen nyt päättänyt aloittaa uuden savein, koska eha hiiltä. Eli päättänyt aloittaa uuden savein, koska minun ei oikein innostanut tuo Deserto-Oasis Survival suoraan sanottuna. Olihan se nyt alussa oikein jännää, mutta sitten kun sitä alkaa pelaamaan, niin siinä oli aika rajoitetusti tekemistä loppujen lopuksi. Niin pieni alue. Mutta joudumme taas aloittamaan näillä perusjutuilla. Perusrutiineilla pidemminkin. Eli puuta. No, miten se on noin pienellä toi scale tuolla alhaalla? Hei, miten helvettiä tämä nyt on? Noin. Ja sitten... noin. Ja noin. Ja olikohan ne siinä jo? Noin. Niin kyllä toi larki on ihan mun mielestä turhaan ihan se normaali paljon parempi. Näyttää vähän turhan kauas. Ei ole kivaa semmonen. Niin. Takaisin hiivaan. Ei ku. Vois kyllä pikkuhiljaa jonkun uuden skinin etsiä. Toi alkaa olla vähän tylsä. Sitä on niin kauan jo käytetty. No vitsi, kun mä tällä jaksa tota alkaa hakkaamaan. Tältähän löytyy jo luola. Joka rajattu tuo. Tai ihan kivestä lähetään nytten liikkeelle. Voisi sen kaupungin melkein tehdä, se oli niin mukavaa puhua. Kaupunki. Noin. Hyvä, kun tätä löytyy heti. Tarvitse siitä enää huolehtia. Sitä onkin riittävästi. Voi voi. En tiedä mitä toi YouTubeen säätää, kun mä tässä pari tuntia yrittänyt saada tota Desert Oasis episodi 3, mutta ei se on feilannu aina. En tiedä mistä johtuu. Vähän on kyllä ärsyttävää, kun menee niin paljon aikaa hukkaa. Sitten lukeekin vaan, että failed. Se menee siihen 99%, ja se on siinä ehkä vartijasta failed. Suoraan sanottuna vituttavaa toimintaa. Mites tota noin paljon? 25 yhdessä kohtaa. Varmaan isoin määrä, mitä mä oon ikinä nähnyt. Kestää! No. Nyt kestää vielä enemmän. Ei voi mitään. Apua! Hei! Nyt tuli kyllä deja vu. Mitäs helvetti? Miten näitä saa nopeisen tästä? Vissii lapiolla. En mä tiedä aivan sama. Hei lammas. Kappu. Noin. Tää on kyllä jotenkin liian tutun näköinen. Ihan niinku mulla olisi aikaisemminkin ollut tommonen jossain. Apua! Jaa, nyt en tiedä. Ehkä minä vain kuvittelin omieni. Apua!
Tää on kyllä vähän tutun näköinen paikka. En tiedä. Voi olla harha kuvitelmaakin. Vittu eteenpäin. Dun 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 dun. Hyvää musiikkia. Attack. No. Ylhäältä saada nopeita. Tai no, emme tiedä nopeita, mutta kätöisesti. Hei, sieniä. Taikasieniä. Viittosasta taikasieniä. Pitäisikö tähän alkaa tekemään ihan reippaasti joku talo? Ihan perusmeiningeillä. Sitten lähtee vähän maan alle kattelemaan ja... Tää villa olisi kyllä nyt hyvä löytää. Kukkia. Ossuja. Kanaa. Vieläkö tulee lehmä vasta? Hei, cool. Ui. Nyt muuten romahtaa. Oli paska hauska. Romahtaa taas. Romautetaan nyt vielä kerran. Kaapom. Sitä samaa teillekin. Hei. Lammas. Siellä niitä on. Aurinko laskee kovaa vauhtia ja... Ai ai. Musta lammas. Kuole. Noin. Vois alkaa vähän niinku tasottelemaan. No, kestä. Ja mitähän erikoista sitä tekis tässä jaksossa? Tai yleensäkin nyt. No niin, toi katoa pimeetä jo. Eli veti hyvä juttu. Kiireellä taloa pystyyn. Apua! Honeypig. Ei mitään kiirettä. Zombit tulee jo syömät kohti. Kultaa. Siis kultaa. Melkein niinku portaat. Tadaa! Tästä voisi melkein tehdä kyllä kun sisään käyn. Se on hyvin tuossa valmiina jo. Voi voi. Kato meni oikein. No voi vittu. Helveti, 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 helveti. Näin offline tilas. Mas noin. Ja mikä saatana siinä aina kun rekordaa, niin aina sinne joku tulee viesti tänne. En tiedä, että mulla on parempaakin tekemistä.
Jaahan. Vinosti. Taas vinosti. Perkele. Kolme. Hyi, siellä on örriväikkoja. Oi! Apua, mitä mä nyt säädän? Noin. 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 Menkö nyt umpeen näin alkuun? Pitääköhän täällä olla katto? Jos mä haluaisin nukkua taivashalla. Eikö se kelpaa? Please. Miekka käteen. Perkele. Selvisin. Jatke taas askareit. Noita. Muutama kappale. Kato heti ekalaa, hän on onnistu tekemällä kunnolla. Legendaarista. Sitten, miltähän tää... Tää on mulle paljon paremman laatuinen. Pelaan näin. Sitten pitäis kattoo vähän tota niin... Mitä? Niin, se on... Pakata, siellä palaa kuin sieni tai jotakin. Uiko täällä paljon? Mo? Hei, älä käy päälle! Täällä on paljon skeleitä näitä ollu. Älä nyt sinäkään karka. Perkele! Niin tosiasiasti kun nimeni on Tuomo. Kyllä. Entäs se onkin feikisti? Aivan mullistava ajatus. Mistähän mä selitän täällä? Nyt en tiedä. No, vähän saa selittää ohi välillä. Ei tää on hyvä juttu. Toi ei ollut hyvä juttu. Olisikohan siinä nyt tarpeeksi tuota hiekmanderia. Tuh! Mä tein mitään lattia tuosta sandstoneista. Tulee ihan nätin näköinen yleensä. Koska mä en enää muista missä päin mä lähdin. Täällähän se muistaakseni oli. Kyllä.
ystävämme Kalevi. Kalevi on hieno nimi. Hei, Kaltsa. Älä kiipeä puu. Seuraa. Pautuu siinä. Nyt sitä lattiaa tekemään. No niin, hyvää päivää sentään. Tuosta hiekkaa, sandstone. Hieno tulee lattia tästä. Tulee tämmönen ikään kuin marmorilattia. Tyylikäs. No. Mulla on lattia marmorista saatana. Mihin toi liittyy? Ei. Mulla on lattia marmorista. Vittu nyt loppu kesken. Voitin. Painelaatat. Sienet. Ovi. Älä nyt sano, että sinä nyt olet kvitsamaa siinä. Noni. Toi. Hyvä. Koska toi ovien aukuminen on ihan persaukosta. Mikä sitä lähtee sinne kaivamaan? Pitäisikö ihan tylysti vaan vetää jostain tossa noin? Ui ui, nyt tuule. Täältä voisi ihan tylysti lähteä vetämään. Asia kuuluu mihin suuntaan. Katon. Sieltä luulisi niitä möripöykkyjä löytyvän. Ja rautaa, hii siitä, kiitos. No, sitä löytyykin taas riittää. Ah, heti löytyy onkalo. Joo, koska tämä tästä kertaa alkaisi riittämään. Ensi jaksossa menemme siis Manuumeniin.